Näin rakkauden tuossa sävelet, on ystävä mieli jokaisella. On kultainen sydän, kultainen sävealttarin, on suviteräs niska tuo rakkauden keli. Prinsessa on surloinen ja lämpöinen, hän tuo alttarilla sävel taikkaa. O kuten muutkin, Annikat ja muutkin, on Miina ja muutkin, mitä on mukana. On yöbändissä hyviä ystäviä, on lämmin taika tuo rakkauden. Näin sävels vankaten rakkauden hellyyden, näin sävels ois venkaten, kun rakkautta mieleni saa. On teatteri ja laja ja musiikin, he kaipaa kultaisia tovereita. Musiikkialat tukee toisiaan, kuten teatteriala ja muutkin. Pidetään hyvä ystävät teatterikulttuurista, hyvää huolta aina. La mi du du la to mi, ala to po to la po to mi, la po mi. Lau rakkauden sampa askeleen, näin rakkauden ystävä, on rakkautta mieleni saa. Muistetaan erityislapset ja kehitysvammaiset ja muutkin näkövammaiset tässä kulttuurialassa. Otetaan mukaan musiikin. Rakkaus on tärkeä asia. Näin rakkauden alttarilla tueta toisiamme. Tärkeää, että jokaisella sävel askeleet. On tärkeää, että kulttuuriala jatkaa nousua ja musiikkitaide jatkuu kultaisin sydämiin. Kiitos Suvi Teräs, kun oli mukava nähdä. On Annika ja muut. Hyviä ystäviä, kuule Arja, kumppanit. Yöyhtiö on kultainen yhtiö. On Olli, meidän paras ystävä, kuten Hakulisen Jussi. Lepärauhassa Olli siellä Taivan orkesterissa. Ja taas hyviä svenkejä. On lämmin sydän Ollin ja Hakulisen Jussin. Olette ihania leväkkää rauhassa. Olette taiteen alttarilla ja kuuntelette hyvää meininkiä. Rakkaus on lumivalkoinen. Rakkaus on lumivalkoinen, tuo rakkauden lämpö kultainen. Rakkaus on lumivalkoinen, pidetään hyvä meininki. Kiitos ja kunnia Ollille ja Hakulisen Jussille. He teki yön yhtyestä kultaiseen taiteen alttariin. Taiteen alttari on sydämen. Rakkauden 40-vuotinen, rakkaus on lämpöinen, pidetään hyvää huolta toisistamme. La mi du la po mi, kiss me I love me, I love you du la po mi, I love you, kiss me la po mi. Nähdä kuulla, la mi. Muistoja, kuten toi toinenkin. Thank you, very nice, la mi.